niin kuin viime puoli ei ole paistunut Anniinalle, mutta tällä puoli ei ole paistunut tuolle. Äiti kutitan. Otetaanko me taas jotain taputuksia? Ei, mä oon kuvaa. No, me on aika vähän taputajia. Sun pitää jotenkin niinku stampata. Ja stampata, kun sitä, ei saa stampata, kun sitten me lähdetään... Tätä alentaa. Ei, kun ei mitään, kun ei mä heilutaan stampata kamera. Tätä hanselle pois siellä. Älä pelele siellä. Mikä se nimi on? Sockfilter. No ei oo sockfilter. Paljon väliä. Tiedätkö mitä on? Ei, ei, ei.
Mulle voi antaa, jos jää yhden.
Stanley mulle sanoo se, että mä pelaan vasemmalla. Vielä!
Miten mulla on näin? Ei kuvata. Hei Vilsu, laita sormet näin. Kato mun sormia, miksi ne on noin käynyt? Miksi mä tekin siinä? Kato noita mun näitä sormia. Miksi ne on mulla näin vino? Yeah, I can't.
kukaan enää ikinä. Ei, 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 ei
Se on huito parikki. Se on huito. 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 Se on
Mulla oli kysymys. Voitaisko palata joskus GB3VJ vastaan harjoitusvälineen? Niin, just niin. Joo. Vai vai. Joo. Mulla on hyvä. Voitaisko me palata? Pasi moittii siitä, että mä en nukkuu. Vähelmi! Mä sanoin joskus. Mä oon Apo Kyylä täällä. Pääseekö se meidän kyllä teeriän tuolla huomioon? Sottina takaisin. Sanoit, että heiltä. Hyvä!
Ikinä muista sanoa sille, että vilkuttaa mulle. Ja kehu sen parkoilta. Tämä ei ole kyllä tossa huutanut, jos muistaa.